Oli sateinen aamu Helsingissä. Vilkkaat kadut heijastivat kaupungin tyypillistä kaaosta, autot tööttäilivät ja jalankulkijat juoksivat suojaan sateelta. Kaupungin keskustassa Helsingin käräjäoikeus, joka tunnetaan Suomen oikeushistorian kiistellyimmistä ja merkittävimmistä tapauksista, oli tavallistakin levottomampi. Jännitys oikeussalissa oli käsin kosketeltavaa. Salin sisällä kalliisiin pukuihin pukeutuneet lakimiehet kuiskiivat keskenään ja analysoivat asiakirjoja. Salin keskellä istui tuomari Juhani Börg, 60-vuotias mies, joka tunnettiin tiukasta asenteestaan ja kärsimättömyydestään protokollan ulkopuolisia muodollisuuksia kohtaan. Hän tarkisti päivän juttuja. Hänellä oli vaikuttava olemus, huolitellut harmaat hiukset, paksusankaiset silmälasit ja ilme, joka näytti olevan aina kurtussa, paljastaen hänen luonnollisen skeptisyytensä. Tähän raskaaseen ympäristöön Elias Korhonen astui sisään. Hän ei olisi voinut erottua enempää muista läsnäolijoista. Hän oli nuori, laiha, noin 17-vuotias poika, jolla oli yllään yksinkertainen kauluspaita ja pari jo kuluneita kenkiä. Hän kantoi mustaa reppua, joka näytti painavalta, mutta hän piteli sitä lujasti. Ulkoasunsa yksinkertaisuudesta huolimatta Elias piti päänsä pystyssä ja ryhtinsä suorana. Katseet kääntyivät heti häneen. Kuiskeet alkoivat kiertää salissa. Kuka tuo poika on? Mitä hän täällä tekee? Sanoivat jotkut läsnäolijoista. Kontrasti hänen ja kravattikaulaisten lakimiesten välillä ei olisi voinut olla räikeämpi. Elias käveli salin perällä olevalle penkille ja istuutui välittämättä uteliaista katseista. Hieman myöhemmin tuomari Berg löi nuijalla kutsuen oikeudenkäynnin alkavaksi. Hänen äänensä kaikui auktoriteetilla salissa. Aloitetaan tapauksen Virtanen vastaan metsä, tilakäsittely, oikeusjuttu, joka koskee maa-alueita sisämaassa. Pyydän kantajan edustajaa saapumaan paikalle. Hetken oli hiljaista. Sitten Elias Korhonen nousi ylös. Mitatuin askelin hän käveli salin keskelle. Jokaisella askeleella kuiskeet voimistuivat. Kun hän saapui puhujapöntön luo, hän laski reppunsa maahan ja sanoi varmasti: "Hyvää huomenta, herra tuomari. Nimeni on Elias Korhonen ja olen rouva Martta Virtasen edustaja." Sali hiljeni täysin. Lakimiehet vaihtoivat epäuskoisia katseita ja tuomari Berg itse lakkasi selaamasta papereitaan tarkkaillakseen poikaa. Hän korjasi silmälasejaan ja katsoi Eliasta sekoituksella, hämmästystä ja halveksuntaa. "Anteeksi, sanotteko olevanne rouva Martta Virtasen asianajaja? Tämä on oikea oikeudenkäynti, nuori mies. Emme ole teatteriharjoituksissa. Missä on varsinainen asianajaja?" Elias pysyi rauhallisena, hänen äänensä oli hallittu. "Herra tuomari, olen rouva Virtasen asianajaja. Olen täällä edustamassa häntä lain mukaisesti." Tuomari Berg naurahti lyhyen ja kuivan naurun, joka muuttui pian sarkasmiksi. "Tämä voi olla vain vitsi. Kuka antoi tälle lapselle luvan tulla tänne asianajajana?" Hän katsoi ympärilleen etsien tukea läsnäolijoiden yhtä lailla hämmentyneistä ilmeistä. "Mennäänpäs poika. Tämä ei ole leikkipuisto, jossa leikitään asianajajaa." Sillä hetkellä salin perältä kuului ääni. Se oli Martta Virtanen, vaatimattoman näköinen iäkäs nainen. Hän nousi ylös ja sanoi päättäväisesti: "Hän on minun asianajajani, herra tuomari. Hän oli ainoa, joka suostui puolustamaan minua, kun kukaan muu ei suostunut." Tuomari Berg siristi silmiään selvästi ärtyneenä. Hän löi nuijaa vaientaakseen kuiskeet ja pyysi Elias Korhosta esittämään valtuutuksensa. Nuori mies avasi reppunsa, otti sieltä sinetöidyn kirjekuoren ja ojensi sen oikeuden virkailijalle. Kun virkailija vei asiakirjat tuomarille, ympäristö hiljeni jälleen ja kaikki seurasivat tarkasti, kun tuomari analysoi papereita. Hänen ilmeensä muuttui vähitellen epäuskosta yllätykseksi. Hän katsoi Eliasta ja puhui ensimmäistä kertaa ilman sarkasmia. "No, näyttää siltä, että asiakirjanne ovat kunnossa. Te todellakin olette laillistettu asianajaja. Mutta sanokaapa nuori mies, miten joku teidän ikäisenne on onnistunut tässä." Elias katsoi tuomaria tyynesti ja vastasi: "Paljolla opiskelulla, herra tuomari, mutta en ole täällä puhumassa itsestäni. Olen täällä puolustamassa asiakastani." Tuomari jäi hetkeksi sanattomaksi, mutta palautti pian olemuksensa ja ilmoitti: "Hyvä on, koska vaaditte. Voitte esittää tapauksenne. Mutta varoitan jo etukäteen, älkää odottako minkäänlaista myönnytystä minun puoleltani." Elias nyökkäsi, palasi puhujapöntön luo ja alkoi järjestellä papereitaan. Sali oli yhä kuiskausten vallassa, mutta hän oli niistä tietämätön. Hän tiesi, että hänen oli todistettava paitsi tuomarille, myös kaikille muille, että hän oli haasteen tasalla. Elias Korhonen syntyi ja kasvoi Kontulassa,
yhdessä Helsingin suurimmista lähiöistä. Hän oli Vera, äidin ainoa lapsi, taistelevan naisen, joka kasvatti pojan yksin siitä asti, kun Eliaksen isä jätti heidät pojan ollessa vielä vauva. Vera työskenteli siivoojana kaupungin hienostoalueilla ja lähti usein kotoa ennen auringonnousua ja palasi vasta myöhään illalla. Hän oli uupunut, mutta päättäväinen antamaan pojalleen paremman tulevaisuuden. Pienestä pitäen Elias osoitti olevansa erilainen. Kun muut lapset leikkivät kaduilla, hän luki mieluummin tuntikausia niitä harvoja kirjoja, joita äiti toi kotiin, usein roskista löytyneitä tai ihmisiltä saatuja, joiden luona hän työskenteli. Kun hän aloitti lähikoulun, hän herätti nopeasti opettajien huomion älykkyydellään ja uteliaisuudellaan. Hän ei ainoastaan oppinut nopeasti, vaan hänellä oli tiedonjano, joka teki vaikutuksen kaikkiin. Noin 9-vuotiaana Elias alkoi osoittaa poikkeuksellista lahjakkuutta matemaattisten ongelmien ratkaisemisessa ja ainutlaatuista kykyä sanojen käytössä. Yksi hänen opettajistaan, herra Arttu, huomasi pojan potentiaalin ja alkoi auttaa häntä tuomalla kirjoja ja edistyneempiä materiaaleja opiskeltavaksi. Elias, sinulla on jotain erityistä, poika. Älä koskaan anna kenenkään vakuuttaa sinua muusta, sanoi opettaja. 12-vuotiaana Elias osallistui alueelliseen kirjoituskilpailuun ja voitti ensimmäisen sijan voittaen oppilaita maineikkaista yksityiskouluista. Hänen tekstinsä nimeltä Oikeus unelmoida puhui lähiöiden todellisuudesta ja oikeudenmukaisuuden puolesta taistelemisen tärkeydestä. Teksti herätti niin paljon huomiota, että paikallinen toimittaja teki hänestä jutun, mikä lopulta muutti hänen elämänsä. Tämän näkyvyyden ansiosta Elias sai täyden stipendin helsinkiläiseen huippulukioon. Mutta tämä saavutus toi mukanaan haasteita. Uudessa ympäristössä hän oli jatkuvasti ennakkoluulojen kohteena. Monet rikkaista perheistä kotoisin olevat luokkatoverit pilkkasivat hänen vaatimatonta taustaansa ja sitä, että hän oli luokan ainoa lähiötaustainen poika. Mitä sinä täällä teet? Sanoi eräs luokkatoveri kerran. Tämä paikka ei ole sinun kaltaisillesi. Elias ei kuitenkaan koskaan antanut näiden sanojen horjuttaa itseään. Hän tiesi olevansa siellä ansioidensa perusteella ja että hänen läsnäolonsa häiritsi vain siksi, että se haastoi stereotypiat. Ei ole väliä sillä, mitä he ajattelevat, sanoi hänen äitinsä nähdessään hänet alakuloisena joinakin iltoina. Olet minun ylpeyteni, minun neroni ja tulet menemään paljon pidemmälle kuin he osaavat kuvitellakaan. Lukioaikana Elias loisti kaikissa aineissa, mutta hänellä oli erityinen intohimo väittelyyn. Hänestä tuli väittelykerhon puheenjohtaja ja hän alkoi osallistua valtakunnallisiin kilpailuihin puolustaen aina tasa-arvoon ja sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen liittyviä teemoja. Juuri tuolloin hän päätti, että halusi asianajajaksi. Haluan auttaa meidän kaltaisiamme ihmisiä, äiti. Haluan taistella sellaisten ihmisten puolesta, joita kukaan ei kuuntele, hän sanoi eräänä iltana opiskellessaan. 15-vuotiaana Elias pääsi erityiseen nopeutettuun opinto-ohjelmaan, joka mahdollisti lukion loppuun saattamisen ja oikeustieteen opintojen aloittamisen nopeutetusti. Hän kävi yliopistoa päivisin ja opiskeli myöhään yöhön kotonaan, aina päättäväisenä saavuttamaan tavoitteensa. Kun hän valmistui vain 17-vuotiaana, hän sai yliopistolta erityisen tunnustuksen loistavasta akateemisesta suorituksestaan. Mutta valmistumisesta huolimatta haasteet jatkuivat. Mahdollisuuksien löytäminen lakimarkkinoilta nuorena ja vaatimattomasta taustasta tulevana ei ollut helppoa. Hän vietti kuukausia lähettäen ansioluetteloita ja kohdaten halveksivia katseita, mutta Elias ei luovuttanut. Hän tiesi, että hänen suurin aseensa oli hänen tietonsa ja päättäväisyytensä. Siksi, kun rouva Martta Virtanen, hänen äitinsä pitkäaikainen naapuri, etsi oikeusapua, Elias ei epäröinyt ottaa tapausta vastaan, vaikka tiesi sen olevan vaikea. Rouva Virtanen oli oikeuskiistassa suuren yrityksen kanssa, joka väitti omistavansa maan, jolla hän ja hänen perheensä olivat asuneet vuosikymmeniä. Ilman rahaa nimekkäiden asianajajien palkkaamiseen, hän luotti Eliakseen, poikaan, joka oli kasvanut hänen vierellään ja joka oli nyt valmistunut asianajaja. Uskotko, että voit auttaa minua, Elias? Kysyi rouva Virtanen kyyneleet silmissään. En vain usko, rouva Virtanen. Minä tiedän, että voin, hän vastasi päättäväisesti. Näin Elias Korhonen päätti, että se olisi ensimmäinen taistelu monien joukossa. Hän tiesi, ettei se olisi helppoa, mutta kuten koko elämänsä ajan, hän oli valmis taistelemaan vastoinkäymisiä vastaan. Oli oikeudenkäyntipäivä. Helsingin käräjäoikeus oli vilkas. Kokeneet lakimiehet kulkivat nahkasalkkuineen, asiakkaat odottivat levottomina ja ilma oli täynnä virallisuutta. Tämän väkijoukon keskellä Elias Korhonen astui oikeussaliin rouva Martta Virtasen rinnalla.
Hänellä oli yllään parhaat vaatteensa, sininen kauluspaita, yksinkertaiset mustat housut ja kenkäpari, jonka hänen äitinsä oli onnistunut kunnostamaan erityisesti tätä tilaisuutta varten. Heti kun Elias kulki salin läpi, katseet kääntyivät häneen. Ensin uteliaisuutta, sitten epäuskoa. Kuka oli tuo nuori, vaatimattoman näköinen poika ollakseen noin juhlavassa ympäristössä? Rouva Virtanen käveli hänen vierellään kädet täristen, mutta Eliaksen luottavainen ilme lohdutti häntä. Tuomari Juhani Berg, istuessaan jo auktoriteettiasemassaan, tarkkaili liikkeitä. Hänet tunnettiin kärsimättömyydestään, eikä hän sietänyt mitään, mikä poikkesi tiukoista muodollisuuksista. Kun kaikki olivat paikoillaan, hän löi nuijaa kutsuen oikeudenkäynnin alkavaksi. Tapaus Virtanen vastaan Metsä, tila. Pyydän laillisia edustajia esittäytymään, hän ilmoitti ankaralla äänellä. Salissa vallitsi lyhyt hiljaisuus, ja sitten Elias Korhonen nousi vakain askelin. Hän käveli puhujapöntön luo. Hänen askeleidensa ääni näytti kaikuvan kuiskausten keskellä, jotka alkoivat heti, kun hän aloitti puhumisen. Herra tuomari, nimeni on Elias Korhonen. Olen rouva Martta Virtasen edustava asianajaja, hän sanoi selkeällä ja varmalla äänellä. Sali täyttyi hetkellisestä hiljaisuudesta, jota seurasivat vaimentuneet naurahdukset ja yllättyneet katseet. Läsnä olevat lakimiehet kuiskivat keskenään, jotkut selvästi huvittuneena siitä, mitä he pitivät vitsinä. Tuomari Berg korjasi silmälasejaan ja siristi silmiään, ikään kuin haluaisi varmistaa kuulleensa oikein. Hän risti kätensä ja nojautui hieman eteenpäin. Anteeksi, nuori mies, sanotteko te olevanne rouva Martta Virtasen asianajaja? Hän kysyi sarkastisella sävyllä. Kyllä, herra, vastasi Elias epäröimättä. Tuomari Berg päästi kuivan naurun ja katsoi ympärilleen salissa, ikään kuin etsien tukea muilta. Tämä voi olla vain vitsi. Miten teidän ikäisenne poika voi olla täällä tekeytymässä asianajajaksi? Missä on oikea asianajaja? Salin perällä istunut rouva Virtanen nousi ylös pelon ja päättäväisyyden sekoituksella. Hän on minun asianajajani, herra tuomari. Hän oli ainoa, joka suostui auttamaan minua, kun kukaan muu ei suostunut. Tuomari kohotti kulmakarvojaan, selvästi kiinnostuneena, mutta myös ärtyneenä. No, jos se on niin, nuori mies, toivon, että teillä on todisteet pätevyydestänne. Emme ole täällä leikkimässä asianajajaa. Elias avasi rauhallisesti reppunsa, otti sinetöidyn kuoren ja ojensi sen oikeuden virkailijalle. Salissa vallitsi hiljaisuus, kun virkailija vei asiakirjat tuomarille. Tuona hetkenä Elias säilytti suoran ryhdin kohdaten tuomarkatseen tyynesti. Kun tuomari Bergi avasi kuoren ja alkoi tarkistaa asiakirjoja, hänen ilmeensä muuttui vähitellen. Hän muuttui skeptisestä vakavaksi ja lopulta yllättyneeksi. Sali näytti pidättävän hengitystään odottaessaan lopullista vahvistusta. No, sen perusteella mitä täällä näen, te todellakin olette laillistettu asianajaja. Teillä on oikeus harjoittaa ammattia ja kaikki näyttää olevan kunnossa, sanoi tuomari korjaten taas silmälasejaan. Hän piti tauon ja katsoi Eliasta. Mutta sanokkaapa, miten joku teidän ikäisenne on onnistunut tässä. Tämä ei ole lainkaan tavallista. Elias ei antanut pelotella itseään. Hän hengitti syvään ja vastasi, herra tuomari, äitini opetti minulle aina, että vaivannäöllä ja omistautumisella kaikki on mahdollista. Olen opiskellut paljon, läpäissyt kokeet ja täyttänyt kaikki vaatimukset. Olen täällä tänään sitoutuneena, en ikäni vuoksi, vaan siksi mitä täällä on pelissä. Haluan varmistaa, että asiakkaani saa oikeutta. Tuomari Bergi rypisti otsaansa, nuoren miehen itseluottamus haastoi hänet. Hyvä on, jos olette noin varma itsestänne voitte jatkaa, mutta tietäkää, etten odota täällä muuta kuin ammattitaitoa. En tee myönnytyksiä ikänne tai minkään muunkaan vuoksi. Elias nyökkäsi rauhallisesti, palasi puhujapöntön luo ja alkoi järjestellä papereitaan. Katseet olivat yhä hänessä, jotkut halveksuvia, jotkut yllättyneitä. Jopa kaiken tämän paineen alla hän säilytti malttinsa. Hän tiesi, että suurin koe oli vielä edessä. Rouva Virtanen tarkkaili häntä takapenkillä, kätensä yhä täristen, mutta uusi toivo loisti hänen silmissään. Hän tiesi Eliaksen olevan nuori, mutta hän tiesi myös tämän olevan hänen paras mahdollisuutensa vaikutusvaltaista tilaa vastaan. Tuomari Juhani Bergin luvalla Elias Korhonen asetteli paperinsa puhujapöntölle säilyttäen vankan ryhtinsä. Sali oli yhä täynnä kuiskeita, mutta hän näytti olevan immuuni kaikille häiriötekijöille. Tapaus, jota hän puolusti, oli herkkä. Rouva Martta Virtanen, vaatimaton iäkäs nainen,
oli oikeustaistelussa Metsä-tilanimisen voimakkaan metsäyhtiön kanssa, joka väitti omistavansa maan, jolla hän asui perheineen yli 30 vuotta. Elias aloitti esityksensä selkeällä ja asiallisella äänellä. Herra tuomari, edustan tänään kansalaista, joka on omistanut koko elämänsä työlle ja perheelle. Kyseinen maa-alue on kuulunut rouva Martta Virtaselle siitä asti, kun hänen edesmennyt aviomiehensä sen hankki. Mutta nyt yritys, joka käyttää vaikutusvaltaansa ja voimaansa yrittääkseen viedä sen häneltä, vaatii sitä epäoikeudenmukaisesti. Hän nosti asiakirjan, jonka oli aiemmin valmistellut. Tässä on alkuperäinen kiinteistörekisteriote, joka osoittaa, että rouva Martta Virtasella ja hänen perheellään on ollut tontin omistusoikeus vuodesta 1992 lähtien. Elias alkoi jakaa kopioita asiakirjasta, selittäen rauhallisesti jokaisen teknisen yksityiskohdan. Hän lainasi Suomen maakaaren pykäliä, jotka liittyivät omistusoikeuteen, ja esitti todisteita siitä, että Metsä-tila yritti manipuloida asiakirjoja mitätöidäkseen vanhuksen laillisen hallinnan. Hänen puhuessaan hänen argumentointinsa oli selkeää ja täsmällistä. Hän ei käyttänyt mahtipontisia tai monimutkaisia sanoja, mutta onnistui olemaan tarpeeksi tekninen tehdäkseen vaikutuksen jopa niihin, jotka olivat hymyilleet halveksuvasti hänen esittäytyessään. Ihmiset alkoivat kuunnella tarkasti. Lisäksi, herra tuomari, hän jatkoi nostaen toisen paperin, tässä on riippumaton asiantuntijalausunto, joka vahvistaa, että Metsä-tilan esittämissä asiakirjoissa on epäsäännöllisyyksiä. On selviä merkkejä siitä, että alkuperäisen myyjän allekirjoitusta on väärennetty. Tämä todiste vahvistaa, että yrityksen tarkoitus oli huijata asiakkaani hallintaoikeutta. Tuomari Bergi, joka aluksi tuskin piilotti halveksuntaansa, alkoi nojautua tuolissaan analysoiden asiakirjoja tarkemmin. Hän teki eleen Metsä-tilan asianajajalle, joka nousi heti ylös. Kaikella kunnioituksella herra tuomari aloitti yhtiön asianajaja Markus Tammisto, keski-ikäinen mies, jolla oli moitteeton puku ja alentava hymy. Tämä tapaus on monimutkaisempi kuin miltä herra Korhonen yrittää sen näyttää. Metsä-tila hankki maan laillisesti ja kaikki dokumentaatio on kunnossa. Lisäksi minun on sanottava, että hänen esittämältään puolustukselta puuttuu kokemusta. Hän loi ylemmyyden tuntoisen katseen Eliakseen ennen kuin jatkoi. Tämä nuori asianajaja voi olla omistautunut, mutta hän selvästikin yksinkertaistaa asiaa, johon liittyy syviä juridisia vivahteita. Emme ole täällä tunteellisten puheiden vuoksi. Olemme täällä analysoimassa oikeudellisia tosiasioita. Elias kuunteli rauhallisesti keskeyttämättä. Kun Markus lopetti, tuomari katsoi Eliasta ja osoitti, että hän voisi vastata. Kiitos vastapuolen huomioista, sanoi Elias varmalla, mutta kunnioittavalla äänellä. Kuitenkin korostan, että se mitä esitämme ovat objektiivisia tosiasioita. Todisteet, jotka toimitin tälle oikeudelle, osoittavat, että rouva Martta Virtasella on laillinen hallintaoikeus maahan ja Metsä-tilan esittämissä asiakirjoissa olevat epäsäännöllisyydet ovat selviä. Kyse ei ole kokemuksesta, vaan oikeudenmukaisuudesta. Salissa kuului vaimea murina. Eliaksen rauhallinen ja suora vastaus oli yllättänyt monet. Sitten hän jatkoi. Emme voi sivuuttaa sitä, että Metsä-tilan taloudellista valtaa käytetään aseena tavallisen kansalaisen pelottelemiseksi, sellaisen, jolla ei ole samoja taloudellisia resursseja tai vaikutusvaltaa. Tämä tuomioistuin on olemassa suojelemaan heikompia ja varmistamaan, ettei keneltäkään viedä heidän oikeuksiaan. Elias jatkoi esittämällä naapureiden todistuksia, jotka vahvistivat Martta-rouvan jatkuvan asumisen maalla 1990-luvulta lähtien sekä täydentäviä asiakirjoja, jotka vahvistivat hänen laillisen hallintansa. Jokainen kohta puolustettiin selkeydellä ja asiallisesti, ikään kuin hän olisi syntynyt olemaan siellä. Asianajaja Markus yritti keskeyttää hänet useita kertoja teknisillä kysymyksillä, mutta Elias vastasi jokaiseen niistä rauhallisesti osoittaen tehneensä kotiläksynsä. Vähitellen jopa ne, jotka olivat aliarvioineet hänet, alkoivat myöntää, ettei hän ollut vain lahjakas nuori. Hän oli valmistautunut ammattilainen. Tuomari Bergi, joka tähän asti oli seurannut tilannetta skeptisesti, alkoi esittää kysymyksiä. Elias vastasi jokaiseen niistä täsmällisesti tehden selväksi, että hän hallitsi paitsi tapauksen, myös sen puolustamiseen tarvittavat oikeudelliset perusteet. Hyvä on, herra Korhonen, sanoi tuomari lopulta. Minun on myönnettävä, että argumentointinne on hyvin perusteltua, mutta minulla on vielä yksi epäilys. Jos kiinteistön hallinta on niin selvää kuin sanotte,
miksi tämä tapaus tuli oikeuteen. Elias hengitti syvään ja vastasi, herra tuomari, tapaus tuli tähän oikeuteen, koska Tila käytti vaikutusvaltaansa ja resurssejaan luodakseen viivästyksiä prosessiin ja painostaakseen asiakastani luovuttamaan. Mutta rouva Martta Virtanen ei luovuttanut, ja minä olen täällä varmistamassa, että oikeus toteutuu. Eliaksen suora vastaus näytti tekevän vaikutuksen tuomariin. Hän nyökkäsi hitaasti ja murina salissa voimistui. Jopa Markus Tammisto näytti olevan vaivaantunut Eliaksen itseluottamuksesta, mutta Elias tiesi, että taistelu oli kaukana lopusta. Hän oli saanut oikeuden huomion, mutta nyt hänen oli varmistettava, että hänen todisteensa riittäisivät tapauksen voittamiseen. Tunnelma oikeussalissa oli sähköinen Eliaksen huolellisen esityksen jälkeen. Kaikki katseet olivat kohdistuneet nuoreen asianajajaan. Hän oli saanut tuomari Bergin huomion ja haastanut kokeneen Markus Tammiston puolustuksen, joka nyt näytti enemmän jännittyneeltä kuin luottavaiselta. Mutta ratkaisevin hetki oli vasta edessä. Herra Tammisto, oikeus myöntää puolustukselle mahdollisuuden esittää lisätodisteita tai vastustaa tähän mennessä esitettyä, ilmoitti tuomari neutraalilla, mutta tarkkaavaisella äänellä. Markus Tammisto nousi ylös ja korjasi lasejaan sormenpäillään yrittäen saada takaisin hallinnan tilanteesta. Hän piti tauon, ikään kuin laskisi huolellisesti jokaisen sanan. Herra tuomari, haluaisin korostaa, ettei tämä tapaus ole niin yksinkertainen kuin herra Korhonen yrittää antaa ymmärtää. Vaikka hän on osoittautunut erittäin sanavalmiiksi, keskeinen kysymys tässä on kummankin osapuolen esittämien asiakirjojen aitous. Kuten tiedämme, näiden vivahteiden käsittely vaatii syvää teknistä osaamista ja kokemusta. Hän loi taas alentavan katseen Eliakseen yrittäen horjuttaa tätä. Kaikella kunnioituksella, herra tuomari, meidän on kysyttävä, ymmärtääkö herra Korhonen todella tämän tapauksen monimutkaisuuden, vai olemmeko todistamassa hyvin harjoiteltua, mutta tyhjää puhetta. Jännitys salissa oli käsin kosketeltavaa. Tuomari Berg katsoi Eliasta ja teki eleen, että hän voisi vastata. Elias hengitti syvään halliten sisällään nousevia tunteita. Hän tiesi, ettei Markus Tammisto kyseenalaistanut vain hänen todisteitaan. Hän kyseenalaisti hänen oikeutensa olla siellä jotain, mitä Elias oli kohdannut koko elämänsä ajan. Herra tuomari, aloitti Elias äänellä, joka oli rauhallinen, mutta täynnä toimintaa. Työni täällä on esittää tosiasioita, ja tosiasiat osoittavat selvästi, että Tilan esittämät asiakirjat sisältävät vakavia epäsäännöllisyyksiä. Kyse ei ole harjoitellusta puheesta, kuten puolustus väittää, vaan konkreettisista todisteista, jotka asiantuntijat ovat varmistaneet. Hän nosti yhden asiakirjoista ja käveli kohti oikeussalin projektoria. Sallikaa minun osoittaa vielä kerran epäjohdonmukaisuudet väitetyn myyjän allekirjoituksessa. Tässä hän osoitti allekirjoitusta. Näemme räikeän eron tämän allekirjoituksen ja saman henkilön muiden todennettujen allekirjoitusten välillä. Tämä on enemmän kuin epäsäännöllisyys. Se on todiste vilpittömästä mielestä. Salissa vallitsi hiljaisuus, kun Elias selitti jokaisen yksityiskohdan käyttäen kieltä, joka oli tarpeeksi teknistä tehdäkseen vaikutuksen oikeuteen, mutta tarpeeksi selkeää, jotta kaikki ymmärsivät. Hän lainasi Suomen siviilioikeuden erityisiä pykäliä painottaen, että asiakirjojen manipulointi tarkoitti petoksen yritystä. Ja enemmänkin, herra tuomari, jatkoi Elias kääntyen nyt tuomarin puoleen. Tässä tapauksessa ei ole kyse vain asiakirjoista tai omistuksesta. Kyse on oikeudenmukaisuuden perusperiaatteesta. Asiakkaani rouva Martta Virtanen on omistanut elämänsä tälle maalle. Hän on kasvattanut lapsensa täällä, istuttanut puita, hoitanut maata. Se ei ole hänelle vain palanen maata, se on hänen perheensä historiaa. Elias piti tauon antaen sanojensa kaikua salissa ennen kuin päätti. Herra tuomari, se mitä tässä tuomitaan on enemmän kuin kiinteistö. Se on Suomen kansalaisen arvokkuus, joka luotti oikeusjärjestelmään suojellakseen häntä. Tuomari Berg tuki leukaansa käteensä miettelijänä. Hän näytti arvioivan paitsi Eliaksen sanoja, myös niiden vaikutusta tapaukseen. Kun Markus Tammisto yritti puhua uudelleen, tuomari nosti kätensä osoittaen, että tämän pitäisi odottaa. Herra Tammisto, annan aikaa tarkistaa molempien osapuolten esittämät todisteet ennen päätökseni tekemistä. Oikeus pitää tunnin tauon. Heti kun tuomari poistui salista, murina palasi. Monet läsnäolijoista alkoivat keskustella Eliaksen argumenttien voimasta. Jotkut vanhemmat lakimiehet, jotka olivat aluksi nauraneet hänelle, katsoivat nyt nuorta miestä kunnioittavasti. Rouva Virtanen lähestyi Eliasta ja tarttui hänen käteensä. Kiitos, poikani. Tapahtuipa mitä tahansa, olet jo tehnyt puolestani enemmän,
kuin olisin voinut kuvitella. Elias hymyili puristaen hänen kättään. Rouva Virtanen, emme ole vielä lopettaneet. Menemme loppuun asti. Tauon jälkeen oikeus jatkoi. Tuomari Berg astui sisään vakavana ja istuutui. Hän löi nuijaa pyytäen hiljaisuutta. Analysoituani huolellisesti esitetyt todisteet ja kuultuani molempien osapuolten argumentit, tämä tuomioistuin on tullut päätökseen. Tilan esittämien asiakirjojen aitous on vakavasti kyseenalaistettu, kun taas kantajan tuomat todisteet olivat johdonmukaisia ja hyvin perusteltuja. Siksi päätän rouva Martta Virtasen hyväksi. Omistusoikeus pysyy hänen nimissään. Sali puhkesi kuiskauksiin ja yllättyneisiin huudahduksiin. Rouva Virtanen alkoi itkeä ilosta ja halasi Eliasta lujasti. Tuomari katsoi sitten suoraan Eliasta ja puhui ensimmäistä kertaa pehmeämmällä äänellä. Herra Korhonen, minun on myönnettävä, että aluksi minulla oli vakavia epäilyksiä kyvyistänne. Mutta tänään te osoititte, että lahjakkuus ja omistautuminen voivat voittaa mitkä tahansa ennakkoluulot. Tämä oikeus kiittää teitä siitä, että muistutitte meitä oikeudenmukaisuuden todellisesta tarkoituksesta. Elias nyökkäsi näkyvästi liikuttuneena, mutta säilytti malttinsa. Hän tiesi, että tuo hetki oli enemmän kuin oikeudellinen voitto. Se oli virstanpylväs hänen taistelussaan ennakkoluuloja vastaan, joita hän oli kohdannut aina. Tuomari Juhani Bergin tuomio kaikui kaikkien oikeussalissa läsnä olevien mielissä. Nuori asianajaja Elias Korhonen ei ollut ainoastaan voittanut tapausta, vaan myös muuttanut niiden käsitystä, jotka aluksi epäilivät häntä. Eliaksen nimi alkoi jo kiertää Helsingin käräjäoikeuden käytävillä, ei vain lahjakkaana asianajajana, vaan päättäväisyyden ja selviytymisen symbolina. Rouva Martta Virtanen, yhä liikuttuneena, kuivasi kyyneleitään kiittäessään nuorta miestä. Et pelastanut vain kotiani, Elias. Pelastit historiani, perheeni perinnön. Jumala siunatkoon sinua, poikani. Elias hymyili silmät kosteina, mutta säilytti ammatillisen otteensa. Rouva Virtanen, teidän taistelunne on monien ihmisten taistelu. Tein vain sen, mikä oli oikein, ja haluan jatkaa sen tekemistä kaikkien sitä tarvitsevien puolesta. Kun hän keräsi papereitaan, useat lakimiehet, jotka aiemmin olivat sivuuttaneet hänet, alkoivat lähestyä onnitellen häntä. Jopa Tammisto, kokenut tilan asianajaja, tuli Eliaksen luo nöyrempänä. Minun on myönnettävä, Korhonen, aliarvioin teidät. Tänään opin läksyn, jota en koskaan unohda, sanoi Tammisto ojentaen kätensä. Elias puristi hänen kättään ja vastasi vaatimattomasti. Olemme kaikki täällä oppimassa, herra Tammisto. Kiitos mahdollisuudesta puolustaa asiakastani. Seuraavina päivinä Eliaksen tarina alkoi kiertää paikallislehdissä ja sosiaalisessa mediassa. Jutut korostivat nuorta lähiötaustaista asianajajaa, joka kohtasi jättiläiset oikeudessa. Tarina sai nopeasti näkyvyyttä inspiroiden nuoria ympäri Suomea, jotka näkivät itsensä Eliaksessa. Viestejä alkoi tulvia hänelle sosiaalisen median kautta. Yksi niistä, Luana-nimiseltä nuorelta, kiinnitti hänen huomionsa. Elias, perheeni elää vaikeassa tilanteessa ja joskus tuntuu, että unelmani opiskelusta ja todellisuutemme muuttamisesta ovat mahdottomia. Mutta kuultuani tarinasi tajusin, että me saa luovuttaa. Kiitos, että olet inspiraationa. Elias vastasi jokaiseen viestiin kannustaen nuoria pysymään unelmissaan ja uskomaan, että koulutus on avain todellisuuden muuttamiseen. Tapauksen saaman julkisuuden myötä Elias päätti ottaa askeleen pidemmälle. Hän perusti projektin nimeltä Oikeutta kaikille, joka tarjosi ilmaista oikeusapua vähävaraisille ja mentorointia oikeustieteestä kiinnostuneille nuorille. Yhteistyössä vapaaehtoisten asianajajien ja yliopistojen kanssa projekti alkoi järjestää työpajoja lähiöissä osoittaen nuorille, että tieto voisi olla voimakas ase epäoikeudenmukaisuutta vastaan. Projektin ensimmäisen tapahtuman aikana Elias puhui ryhmälle nuoria ja aikuisia. Minuakin on aliarvioitu. Minulle on sanottu, ettei paikkani ole täällä. Mutta todistin, että meidän paikkamme on siellä, missä taistelemme sen puolesta. Haluan teidän tietävän, että olette kykeneviä, että teillä on arvoa ja että voitte muuttaa tarinaanne. Kuukausia tapauksen jälkeen Elias sai odottamattoman puhelun. Tuomari Juhani Berg kutsui hänet Helsingin käräjäoikeudessa pidettävään tilaisuuteen. Saapuessaan paikalle Elias yllättyi hänen kunniakseen järjestetystä seremoniasta. Tuomari, jonka ilme oli vähemmän ankara, piti puheen asianajajien, tuomareiden ja opiskelijoiden edessä. Kun tapasin herra Korhosen, myönnän olleeni skeptinen. Mutta tänään voin ylpeydellä sanoa, että hän opetti minulle jotain perustavanlaatuista. Oikeudenmukaisuutta ei mitata iällä, värillä tai sen puolustajan taustalla.
Tämä nuori mies on esimerkki siitä, mitä meidän kaikkien pitäisi ammatissamme tavoitella. Tuomari ojensi Eliakselle tunnustuslaatan, jossa luki: omistautumisestasi oikeudenmukaisuudelle ja inspiraatiosta, jota toit monille. Tunnustuksesta huolimatta Elias ei koskaan unohtanut niitä, jotka olivat aina uskoneet häneen. Eräänä rauhallisena iltapäivänä hän palasi kotiin, kukkakimppu ja tunnustuslaatta käsissään. Vera, äiti, joka odotti häntä ylpeänä hymyillen, halasi häntä kyyneleet silmissään. Tämä on sinulle, äiti, sanoi Elias ojentaen laatan. Mikään tästä ei olisi ollut mahdollista ilman sinua, Vera vastasi. Tiesin aina, että olet erityinen poikani, mutta kauneinta kaikessa on sydämesi. Se ei ole vain sitä, mitä teet, vaan se, miksi teet sen. Vuosien kuluessa Elias Korhonen jatkoi loistavaa uraansa asianajajana ja mentorina. Hänen tarinansa ei ollut vain oikeusjutun voittamisesta, vaan esteiden murtamisesta, muutoksen inspiroimisesta ja sen osoittamisesta, ettei lahjakkuudella ja päättäväisyydellä ole väriä, ikää tai alkuperää. Eräässä televisio-ohjelman haastattelussa Elias tiivisti matkansa sanoihin, jotka resonoivat koko maassa. Oikeudenmukaisuus ei ole minulle vain ammatti, se on missio, ja jokaisella meistä on voima saada aikaan muutos, vaikka se tuntuisi kuinka pieneltä. Minun tarinani on vasta alku. Toivon, että se inspiroi monia muita jatkamaan taistelua, olivatpa esteet mitkä tahansa.